Moi! Tervehdys! Me Juhan kanssa just juteltiin, että mentäisikö käymään tonttulassa. Mitähän tontut siellä puuhaileekaan näin ennen joulua? No, se selviää, kun käydään siellä. Tuu mukaan laulu ja leikkii heti, kun tarttuu. No tontut ne pyörivät. Tontut ne pyörivät. Tontut ne pyörivät. Hei, näin tontut pyörii, joo! No tontut ne pyörivät ympäri, ympäri ja ympäri. No tontut ne pyörivät ympäri. Koko päivän, koko päivän. Hei, tontulla on tänään hyppyjalat, ne hyppi ja hyppeli. No tontut ne hyppi ja hyppeli, hyppeli ja hyppeli. Tontut ne hyppi ja hyppeli. Hei, koko päivän, koko päivän. Sitten ne vähän sanoo, että tipe tipe tap. No tontut ne sanoo, että tipe tipe tap. Tipe tipe tap ja tipe tipe tap. Tontut ne sanoo, että tipe tipe tap. Koko päivän, koko päivän. Mutta ennen joulua joulupukki haluaa ottaa paljon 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 unta, että jaksaa sitten reissata jouluaattona. Niinpä joulupukki sanoo: joulupukki sanoo, että koko päivän, koko päivän. Mut hei, jätetään joulupukki sinne nukkumaan, sillä nälkähän tässä touhussa tulee. Niinpä joulumuori huutaa: puurolle, puurolle, puurolle. Vai kuuluuko sieltä mitään? Hei, nyt kokeillaan sanoa niin reippaasti puurolle, kun vaan jaksetaan. Ja. No joulumuori huutaa puurolle, puurolle ja puurolle. Joulumuori huutaa puurolle koko päivän, koko päivän. Hei! Koko päivän. Moi moi! Nyt tuli nälkä. Mennäänkö syömään? Joo, kyllä. Hyvä. Tuu.